Kiuruveden iskelmäviikko lauantai-ilta tässä hiipii pikkuhiljaa. Sari Tamminen, moikka ja kuulut suorastaan ihan kalustoon tällä iskelmäviikolla. No moikka Kati, joo kyllä mulla on vähän semmoinen olo pikkuhiljaa, että 16 vuotta sitten oli täällä ensimmäisen kerran ja täällä on oltu kaikki nämä vuodet. Ollut mahtavaa nähdä, miten tämä tapahtuma kasvaa ja muuttuu ja oikeasti me ollaan tätä kaikki arvostettu tosi pitkään kaikki nämä vuodet, mutta nyt musta tuntuu, että nimenomaan tämä tapahtuma, tämä laulukilpailu, tämä saa nyt ihan tällaisen valtakunnallisen arvostuksen. No tässä aitiopaikalla pääset tosiaan seuraamaan näitä laulukilpailuja. Mitä sanot laulukilpailujen tasosta? No se oli kyllä aika huikea. Siis ihan mieletöntä. Että jos ajatellaan niin kuin ennen, että laulukilpailuihin lähetti, että pikkasen tuossa lauleskelen karaokea ja harrastelen, niin nyt se menee niin, että nämä kilpailijat, kun tulee tänne, ne on ottanut suurin piirtein laulutunteja tai ainakin jonkun opastuksella tehnyt ja miettinyt jonkun toisen ihmisen kanssa yhdessä, että mitkä on ne kappaleet, jotka sopii hänen äänelle, on pukeutuminen, on kaikki. Kokonaisuus on hiottu niin kuntoon ja ensinnäkin, että sen eteen on tehty töitä, koska sehän tarkoittaa sitä, että jos sä lähdet tonne keikkailemaan, niin sillä, että sä teet itse töitä, niin sä osoitat sen arvostuksen sitä yleisöä kohtaan. No aika kiireinen viikko sinulla ja Klaus Thomassonilla täällä, tämä viikko aina, eikö? Joo, ei tarvi hirveästi vapaa-ajan ongelmia. Meillä on noin 14-tuntisia päiviä ollut tässä. Joka päivä sitten vielä nämä 2 tunnin TV-lähetykset tähän. Että kyllä tässä saa ihan kivasti puuhailla. Mutta sinänsä TV-lähetykset on kovin tuttua. No se on tuttua, mutta nyt on periaatteessa tehty enää kerran vuodessa. Meillähän oli nyt siinä mielessä vielä sellainen erikoinen juttu, että Timo Suomi, joka ohjasi tämän, niin silloin kun minä aloitin tekemään Satamavaloja vuonna 1992, niin Timo on ollut silloin kameramies. Kaikki ne 20 vuotta, kun mä tein kesäillan valssia, niin Timo on ollut siellä mukana. Sitten me tehtiin kansahuveja ja huvinvuoksia. Huvinvuoksi olemassa Timo oli ohjaajana. Ja sitten tehtiin Iskelmä Finlandia, missä Timo ohjasi ja näin. Ja se oli jotenkin se olotila, kun oli tuolla lavalla, niin kun mä tiesin, että Timo on se ohjaaja ja se, mitä Timo niin kuin tavallaan antaa komentoja, niin mun on hirveä, mä tietysti tiedän, mitä ne tarkoittaa. Että ei sen tarvitse kuin vähän vihjellä, niin se on niin kuin mulle ihan selkeä, että mitä tapahtuu. Ja se tekee itselleen sellaisen niin kuin hyvän olon. No mitä arvelet, mikä tekee tästä iskelmäviikosta niin ainutlaatuisen, että tekee mieli tulla tänne aina vuosi toisensa jälkeen mukaan? Siinä on ihan semmoinen selkeä juttu, että täällä ei ole lähdetty. Puhutaan semmoisesta asiasta, kun ahneus voittaa viisauden. Ja täällä ollaan koko ajan toimittu viisaasti joka asiassa. Ja se, että on pidetty siitä yhdestä ohjenuorasta kiinni, se on se, että sitä tehdään niin kuin tunteella ja suurella sydämellä. Se on se juttu. Ei olla lähdetty hakemaan, ei olla lähdetty merta edemmäs kalaa, vaan ollaan niin kuin mietitty, että me ollaan tässä, meillä on tämä kompakti juttu, meillä on nämä ihanat ihmiset, meillä on kotimainen musiikki, meillä on omat artistit, se on siinä. Ei tarvitse lähteä kikkailemaan. Tämä on niin selkeästi juurikin sitä, mitä suomalainen tanssimusiikki on. Ja sitten se, mikä tekee tästä erikoisen, minkä mä sanoin tuossa lähetyksessä, suuri arvostus ja kunnioitus sille talkooporukalle, joka on ollut tässä mukana. Tähän on tehty oikeastaan kokonaan tällä talkooporukalla, joka tänä päivänä on tämmöinen katoava kansanperinne. Mutta täällä onnistuttiin taas siinä. Ja sitten toinen juttu vielä on se, että millä tavalla kaupunki on lähtenyt tähän mukaan. Puolueeseen katsomatta jokainen pystyy istumaan samassa pöydässä, tekemään yhteistyötä. Täällä todellakin puhalletaan yhteen hiileen ja tästä saisi joka ainut kaupunki ottaa oppia. Aika hyvin sanottu, mutta se on kyllä juuri näin. Niin, näin mä tämän niin kuin näen. Se on helppo sanoa kaikkien näiden vuosien jälkeen, kun on ollut tässä. Ja sitten vielä, kun mä näen muitakin tapahtumia, niin mä pystyn niin kuin hyvin niin kuin vertaamaan siihen. Ja mä sanon edelleen, mä oon samaa mieltä, mitä mä oon sanonut. Tää on Suomen paras musiikkiviihdetapahtuma. Jälleen kerran täällä onnistuttiin ihan täydellisesti. Se on tää huikea tiimi, joka tekee tämän yhdessä. Ja se, että mitä sanoo artistit, kun tulee. Nehän sanoo, että ei tällaista ole toista tapahtumaa, missä on tämmöinen fiilis. Tännehän haluaa jokainen tulla. Ei tarvitse miettiä sitä, että ketä me saadaan tänne. Ne haluaa tulla tänne. Ja se kertoo just siitä, että on tehty asioita oikein.
No millä mielellä sitten, kun huomenna iskelmäviikko päättyy, niin jäädäänkö odottamaan innolla ensi vuotta? No totta kai, kyllä me ollaan tänne vuoden päästä taas tulossa ja jotenkin mulla on niin kuin sellainen olo, mä oon tuossa Pookin aamuvuoroissa, on nyt tiistai, keskiviikko, torstaina, niin mä olen jotenkin niin kuin, mä olen niin kuin täynnä semmosia niin kuin ihania asioita, mitä mä haluan kertoa niin kuin kuuntelijoille, koska mä oon täynnä niin kuin sitä tunnetta, joka liittyy tähän tanssimusiikkiin ja näihin artisteihin ja tähän juttuihin. Ja mä haluan niin kuin jakaa tämän niin kuin kokemuksen sillä just omalla tyylilläni. Tämä on ihanaa. Eli Matta Vasta on siis ensi viikolla luvassa Pookin lähetyksissä. Joo, kyllä, ihan ehdottomasti. Me palaillaan kyllä tänne ja näihin niin kuin tunnelmiin. Ja tavallaan on tullut niin paljon semmoisia kokemuksia, että niistä on kiva niin kuin kertoa. Pystyy niin kuin monessa asiassa katsoa vähän kolikon kääntöpuolta ja näkee asiat toisella tavalla. Ja onhan tämä nyt tietysti, että jos sä menet katsoa, mitä tuonne pöytään on kaiverrettu. Me mentiin niin kuin teinit kaivertamaan sinne. Mä näin. Ai sä näit. Onhan tämä ihana paikka, että jos jollain on sellainen olo, että etsi nyt sitä omaa suurta rakkautta jostain, niin hei, Kiuruvesi. Ne on täällä. Tästä juuri eilen puhuttiin, että tänne voisi vaikka deittiohjelman perustaa vielä tähän iskelmäviikon kylkeen. Joo, me voitaisiin tehdä ensi kesänä joku sellainen juttu, että pistetään jotkut rusetit johonkin. Jotkut sellaiset merkit, tiedäksä, että on niin kuin sinkut, niin sinkut voi sitten kohtaa toisia täällä. Aattele, kuin ihanaa. Katsotaan, ottaako meidän kaupunginjohtaja tästä vielä kuppia? Joo, jo hän on ihan siinä samassa jonossa oman pinssinsä kanssa. Nyt ei kerrota hänelle, että hänelle vähän morsmaikkua täällä haetaan samalla. Kiitos oikein paljon ja hyvää kesää, Sari. Kiitos Kati sulle. Kiitti.